Tervetuloa Jani Petteri tänne lavalle. Tuossa sillä oli mikrofoni. Se on päällä. Kiitos oikein kovasti. Ja tervetuloa tänne sporttileirille. Millä mielellä lähdit tänne sporttileirille matkustelemaan? No oikein hyvillä mielin, kiitos. Tämä on kyllä ehdottomasti elämäni jännittävin päivä. En ole ennen oikeastaan juuri poistunut Draaksjärjestä, mutta sitten olen säästänyt viikkorahoja jo tässä pidemmän aikaa ja sain ostettua liput tänne Tanhuvaaraan asti retkelle. Millä sinä tulit tänne? Tulitko sinä lentokoneella? Olin elämäni ensimmäistä kertaa lentokoneen kyydissä. Täytyy sanoa, että se oli kyllä hermostuttavinta, mitä olen ikinä tehnyt. Täytyy siinä vähän tarrautua jopa vierustoveri, mutta onneksi ei ollut Högforsin Tero. Kuinka sinun vanhemmat päästivät sinut lähtemään yksin lentokoneeseen? No itse asiassa he eivät varsinaisesti vielä tiedä, että olen täällä, kun he ovat olleet aika paljon töissä viime aikoina, niin en kerennyt kertoa heille. No onko nyt kaikki hyvin? Onko sinulla jotain toiveita, mitä haluaisit tässä vaiheessa minulle esittää? No sellainen toive olisi, että jos voisit poistua siitä, niin pääsin aloittamaan tämän esitykseni. Kiitos. Kiitoksia oikein kovasti vaan. Tervetuloa tänne tilaisuuteen minun puolestani. Olen erittäin otettu, että te kaikki olette täällä paikalla. Minä kuvittelin, että paikalle olisi tullut semmoisen kolmisen ihmistä, joten täytyy sanoa, että tämä oli pieni yllätys ja nyt rupesi kyllä hermostuttamaan aika lailla. Vähän tärisyttääkin, mutta aion kuitenkin seistä tässä ihan ryhtien reippaana. Minut on siis tilattu tänne Tanhuvaaran sporttileirille kertomaan hiukan itsestäni. En ole varsinaisesti kovin liikkuva kaveri, tai venyvä, tai notkea, tai sporttinen itse, mutta lähinnä urheilua on harrastukseni, joka on larppaus. Ja se on kyllä mielipuuhani, teen sitä joka päivä yksin metsässä, koska minua ei vielä ole hyväksytty Eskarin larppausjoukkueeseen, mutta odotan, että muutos kyllä voi tapahtua ihan minä tahansa päivänä. Suurin haaveeni olisikin täyttää 7 ja voisin päästä tänne Tanhuvaaran sporttileirille jonain päivänä.